tänään ostan asuntoja podcastissa. Niin mä aina kyselen ihan hirveästi, että siinä on se riski, että kuulostaa tyhmältä, mutta se ei mua kiinnosta tippaakaan. Joku kirja on superhyvää, että se on sellainen, mikä kannattaa lukea moneen kertaan, niin sit mä tilaan sen paperiversiona. Mä en tajunnut tätä silloin, kun mä aloin tekemään Instagramia, että hei, mähän hyödyn tästä todella paljon oppimismielessä. Intensiivi. <laughs> Insentiivi. Intensiivi. Porkkana, sano porkkana. <laughs> porkkana on. Ostan asuntoja podcast. Vieraina asuntosijoittajia ja vuokranantajia erilaisilla strategioilla, kokemuksilla ja näkemyksillä, joista saat uusia ajatuksia ja oppeja. Isäntänä tänä Halli Suomen vuokranantajat vierelläsi jo 25 vuotta. Suomen vuokranantajien jäsenen apuna sijoivat omat juristit ja ekonomisti. Tarjolla on maksuton lakineuvonta, etuja, työkaluja ja kattava tietopankki. Jäsenyyden on valinnut jo yli 30 000 asuntosijoittajaa. Valitse sinäkin luotettavaa osaamista vuokraustoimintasi tueksi. Liity vuokranantajat.fi. Vuokraovi on suosituin vuokra markkinapaikka, jossa hyvää vuokrakotia etsivät vuokralaiset ja niitä tarjoavat vuokranantajat onnistuvat löytämään toisensa helposti. vuokraovi.com Hoida kohteidesi ja vuokrasuhteidesi elinkaaren hallinta kasvavan asiakasjoukon tarpeiden pohjalta jatkuvasti kehittyvän Flatkon avulla. Yksityinen vuokranantaja voi käyttää Flatkon perustoimintoja maksutta ja lisäpalveluja joustavasti tarpeen mukaan. Johtava vuokranantaja verkkopalvelu flatko.fi. Kerrotaan tämän haastattelun kolme osa-aluetta. Eli ensimmäinen oli tämä mieliala, mindsetti, toinen oli motivaatioita ja sitten kolmas osa on nämä menetelmät. Se, minkä takia mä oon nämä kaikki kolme tähän valinnut, on se, että mä vahvasti uskon, että tarvitaan kaikki nämä. Tarvitaan elementtejä näistä kaikesta kolmesta. Minkään osalta ei tarvitse heti olla täydellinen, vaan voi näitä kaikkia kolmea osa-aluetta opiskella hyvin pienin päivittäisin askelin, mutta näitä kaikkea kolmea osa-aluetta pitäisi opiskella, jos asuntosijoittajana, vuokranantajana haluaa menestyä tai jos haluaa ihan missä tahansa tekemisessä menestyä, niin Nämä kaikki kolme, näitä kaikkia kolmea osa-aluetta pitäisi miettiä ja viedä eteenpäin. Ja tämä kolmas osa-alue on nämä erilaiset menetelmät, johon varmaan sitten jo kuuluu tämä, mitä sä jo äsken kuvasit, että pitäisi tällaisia päivittäisiä tekemisiä tuoda joka päivä, tehdä ne niin kolmen kuukauden kuluttua. Niistä alkaa muodostua tämmöinen tapa, ettei niitä tarvitse enää sitten niin hirveästi miettiä. Tässä menetelmäkehyksessä, niin mä oon itse tällainen ikuinen opiskelija. Muistan kyllä, kun valmistuin teknistä korkeakoulusta, niin ajattelin, että vau, wow, nyt mä oon suorittanut mun opiskelut, että enää ei tarvi kirjoja lukea eikä tenttiä. Ei se kauaa kestänyt, kun mä olin niitä, valitsemassa niitä lisenssiaatin tutkinnon pääaineen kirjoja. Että kyllä mä äkkiä opin sen käytännön kautta, että eihän tämä elämä, elämän opiskelu loppunut siihen, kun sai sen korkeakoulun tutkintotodistuksen, vaan siitä alko sitten tällainen vapaaehtoisempi opiskelu, sai ihan itse päättää, että mitä asioita opiskelee ja se ei ollutkaan enää minkään opintosuunnitelman laatijan päättämä, mitä asioita on pakko opiskella. Ensimmäinen asia, mikä mulle tässä tulee mieleen, että mä haluaisin sulta kysyä, niin on tämmöinen tietynlainen fokusoituminen, keskittyminen. Miten sä teet sen? Missä suhteessa? Sä tuotat paljon sellaista sisältöä, joka myödyttää sun seuraajia. Sä järjestät, sulla on webinaareja, sulla on verkkokursseja. Mistä sä löydät palkkatyöläisenä ja kahden pienen lapsen äitinä? Mistä sä löydät? aikaa. Miten sä keskityt? Sullakin on vaan se 24 tuntia vuorokaudessa niin kuin mullakin. No, tätä kysytään multa aika usein ja mulla on aika epäreilu vastaus tähän. Ja vasta on se, että koska mä asun Singaporessa, että Suomessa mulla ei olisi varmaankaan tätä mahdollisuutta. Singapuressa on tavallista, että on kotiapua ja lastenhoitoapua. Eli mä en tee kotitöitä ollenkaan, enkä laita ruokaa. Hyvä mulla on vähän samanlainen tilanne, että mä oon saavuttanut mun taloudellisen vapauden. Eli mun ei tarvitse mennä töihin jonkun toisen määrittämän aikataulun mukaisesti, vaan mä voin itse päättää mun päivän ohjelman. Ja sitä kautta mulle vapautuu paljon aikaa, koska mä en käy ansiotöissä jonkun toisen määrittelemän aikataulun mukaisesti käyttämässä aikaa, niin sellaisiin asioihin, jotka ei vie mua kohti mun päämääriä, että mulla on kanssa sellainen etu tämän taloudellisen riippumattomuuden saavuttamisen seurauksena. Seuraavalla tasolla kuitenkin sä et kuitenkaan postaile kuvia ja videoita, että sä teet kaikkea tämmöistä hauskaa. Ja sulla ei ole hirveästi päivittäisiä videoita, joissa sä näytät mitä sä syöt ja mitä sä juot ja mitä sä katot telkkarista ja Minkälaisia kissavideoita sä oot löytänyt ja minkälaisia koiravideoita sä oot löytänyt ja sua ei näy tuolla sosiaalisessa mediassa ottamassa kantaa jokaiseen päivittäiseen yhteiskunnalliseen kohuutiseen, Miten sä pidät itsesi niistä pois? Miten sä keskityt siihen oleelliseen? Mua ei siis vaan kiinnosta kissavideot eikä politiikan kommentointi. Et ei se ole mitenkään tietoinen valinta. Mä oon vaan aika, aika rationaalinen ihminen. Et se tulee ehkä omien kiinnostuksien kautta, että mä keskityn siihen, mikä mua kiinnostaa. That's it. Onko sulla jotain tekniikoita siihen? Onko sulla jotain korvatulppia tai onko sulla joku työhuone tai onko sulla jotkut vastamelukuulokkeet? Miten sä pystyt omaksumaan niin paljon asioita, että sä pystyt jatkuvasti tuottamaan tätä päiväkirjaa ja näitä podcasteja? Semmoinen, mitä mä nyt tai on huomannut aikaisemminkin jo Suomessa, mutta nyt erityisesti kun me oltiin talvella tuossa joulun aikaan rukalla, niin se oli niin pimeätä, että mun energiatasot oli ihan eri luokassa, mitä ne on täällä Singaporessa. Mä oon siis jo aikaisemminkin todennut, että yksi suurin syy, miksi mä tykkään asua täällä päivän tasajalla, on tämä valo. Eli täällä on valo saa joko aamu seitsemästä ilta seitsemään. Mulla ei ole koskaan herätyskelloa. Mä aina herään siihen auringon nousuun varttia vaille seitsemän. Ja se on ihan eri asia herätä varttiavalle seitsemän auringon nousuun luonnollisesti ja heti aurinko paistaa, sä pystyt, sun korkea energiataso, sä pystyt heti alkaa sykkiin ja lapset valmiiksi, koulupussi muuten tulee hakea lapset kouluun, että niitä ei tarvi edes viedä. Sitten jokaisessa niin kuin kondossa täällä Singapurissa on kuntosali, eli mulla on kuntosali tuossa alakerrassa, sinne nopeasti takaisin ylös suihkuu ja alan sitten tekemään töitä. Versus, että Suomessa mä herään sillä yhdeksältä tai kahdeksalta niin lomalla heräsi ja oli pimeetä. Ja sitten teit aamupalaa siinä itselle ja lapsille pimeetä. Ja sitten alat vasta pikkuhiljaa heräileen siihen pimeyteen, sen pimeyden keskellä. Sitten on valosaava muutama tunti ennen kuin on taas pimeetä. Ja täällä on valosaa sinne seitsemän asti. Et se valon määrä on kyllä mulla tosi merkittävä tekijä tässä näissä energiatasoissa. Ja kyllä mäkin siis käyn tuolla pitämässä hauskaa, mutta mä en aina vaan postaile siitä. Että ehkä se mulla on tosi, se nimi onkin asuntoasia, että se on aika niinku asiapitoinen tili ja mä oon saanut tosi paljon siitä viestejä, että olisi kiva nähdä mun elämästä täällä lisää ja musta. Ja mä oon aina vähän silloin, että miksi teitä kiinnostaa, teitä pitäisi kiinnostaa nämä asunnot enemmän, että miten mun elämä teitä kiinnostaa. Mutta aina joskus teen, kun muistan, tämmöisiä viikon turha story, jossa mä kerron mun elämästä tai näytän jotain, missä mä oon ollut tai tehnyt. Mä en ole nyt muistanut tehdä sitä moneen kuukauteen, mutta aina joskus teen, niin niihin mä saan kaikista eniten kommentteja ja vastauksia, että niin ihmisiä selvästi kiinnostaa toisten elämät ja kiinnostaa, ehkä senkin takia, kun mä asun täällä Singaporessa, niin kiinnostaa miten mä täällä elän, mutta en mä tiedä, mä en siis ajattele sitä, mä en muista niin kuin aina postailla, vaikka joskus voisinkin ehkä vähän enemmän tästä mun elämästä, mutta Mä oon itse vaan jotenkin niin asiaihminen, että ei mulle edes tuu aina mieleen. Mutta vastauksena tuohon fokusointiin, niin täällä se on yksinkertaisesti paljon helpompaa tämän auringonpaisten ja valon. Mä, mä, en usko, että mä olisin samassa asemassa Suomessa kuin mitä mä oon nyt täällä Singaporessa pystynyt olemaan. Mä oon kääntänyt tämän ajattelun toistepäin tiedän kyllä sen, että mun elämä ei varmaankaan ole kovin jännittävää, että vaikka mä postaisinkin päivittäin mun elämän kuvia, niin kukaan ei tulisi niistä kiittelemään, että se hienoa, kun noita tylsiä juttuja päivästä toiseen postailet. Jälleen kerran palataan siihen, että se houkutus, mäkin saisin todella paljon varmasti enemmän podcastin kuuntelijamääriä, jos mä valitsisin sinne aihealueita ja vieraita, joita valtaosa on kiinnostunut syystä tai toisesta kuluttamaan. Se on kuitenkin tällaista fokuksen hajauttamista. Mun fokus, mun päämäärät, tarkoitukset on mietittyjä. Mä keskityn niihin asioihin, jotka vie mua ja mun läheisiä kohti niitä päämääriä, tavoitteita, mitkä mä oon itselleni asettanut ja kokenut, että on tärkeitä se, että mulla olisi paljon sellaisia seuraajia, jotka olisi kiinnostuneita muista asioista, niin se ei auta mua yhtään. Ja sitten jos mun yksi ajatus, mihin vielä palataan tässä, tässä opiskelussa näiden menetelmien osalta, niin se ei auta mua mihinkään, että mä postaisin joka päivä, mitä erilaista dippikastiketta mä napsin, kun mä katson telkkarista jotain TV-sarjaa. Ja se ei millään tavalla palvelisi myöskään niitä mun seuraajia, jotka seuraa mua nimenomaan sen takia, että he sais yhden lähteen ajatuksille asuntosijoittamisessa ja vuokraustoiminnassa ja ylipäätään sijoittamisessa kehittymisessä. En mä postaile mun profiileihin kuvia mun vaimosta, koirasta, lapsista juuri koskaan. Ihan vaan sen takia, että se, siitä ei, mä en keksi, että minkä takia mä tekisin sitä, ketä se hyödyttäisi. Mä ihmettelin tätä tai mietin tätä kanssa tosi paljon, että minkä ihmeen takia ihmisiä kiinnostaa mun elämä niin paljon. Ja joku sitten sanoi siihen, että, että, se tekee musta ehkä niin kuin helpo, helpommin lähestyttävän, että jos ei siellä ole mitään semmoista henkilökohtaista, niin se tuntuu enemmän, että mä oon semmoinen kone, joka, joka vaan niin kuin tuottaa asuntoa asiaa ja asuntosijoittamisesta sisältöä. Ja varsinkin, kun mä nyt teen tätä valmennusta ja, ja webinaaria, niin olisi, olisi ihan hyvä, jos minussa olisi jotain vähän niin kuin ihmisläheisyyttäkin. Niin sen takia mä ymmärrän tämän pointin kyllä tosi hyvin, niin sen takia mä yritän niin kuin aina joskus, kun mä muistan, niin jotain postata. Se kuitenkin, että ne on kaikista eniten katselukertoja, tykkäyskertoja, kiinnostusta aiheuttaa. Ne sun postaukset silloin, kun sä postaat jotain, mikä ei liity ollenkaan siihen, mitä sä valmennat, mistä sä tarjoat asiapohjaista sisältöä. Se on surullista. Niin, se on se syy, minkä takia Mostan Asuntoja podcastissa ei haastatella kansanedustajaehdokkaita eikä presidenttiehdokkaita koskaan sen takia, että ne ei kiinnosta minua henkilökohtaisesti millään tavalla mun tavoitteissa me ei ole millään tavalla saada yhtään ylimääräistä klikkausta, tykkäystä, kuuntelukertaa, uutta kuulijaa, tilastosijoitusta sille, että mä kutsuisin vieraaksi sellaisia ihmisiä, jotka ei millään tavalla tuo uutta näkökulmaa, uutta ajatusta, uutta lähestymistapaa asuntosijoittamiseen ja vuokraustoimintaan. Nolla, siro, ei mitään hyötyä. Sen tavoitteen osalta, jonka takia mä tätä sisältöä tuotan. Mä ajattelen sen ehkä niin, että just tämän pointin kannalta, mitä mulle, tai tämän palautteen kannalta, mitä mullekin annettiin tästä aiheesta, ja kun tosiaan ne saa, niin että ihmiset, niin kuin ihmisiä kiinnostaa, niin vaikka mä en niitä nyt edes joka kuukausi tee, mutta siis joskus yritän muistaa, niin just että se pysyisi semmoisena, Enemmän niin kuin, et kun mä oon niin rationaalinen ja mä aina puhun asiaa ja sitten mä en yleensä lähde mihinkään kiertoteille puhumistaan, niin se vaan ymmärrän sen, että siitä voi tulla semmoinen konemainen vaikutelma, niin mä yritän sitä vähän sillä poistaa, että joskus, en mä, siltikään mä en ikinä niin kuin postaa mun elämästä ja lapsista juurikaan, että ne on sitten enemmän semmoisia, että olin täällä, tein tätä tai sitten olin, niin nyt mä postasin semmoisen videon, joka on varmaan taas katsotuin jolla mitä on. Ulko, että mitä Suomessa niin kuin ulkomaalaisena, mitä haasteita tuli tai mistä huomaat, että mä olen asunut ulkomailla näin pitkään. Mulle on ihan ok aina joskus postalla, mutta en mäkään halua niin kuin liikaa elämästäni postailla, koska se ei ole se asia, miksi, miksi mä tätä teen. Mutta aina joskus. Kieltämättä mäkin katoin sen ihan loppuun asti ja painoin algoritmia ja annoin varmaan kirjallisen palautteenkin, että oli hauska, koska se oli ihan mukava. Video, että annoin vähän ehkä sellaisen jyrkän kuvan tuossa äsken ja vedän vähän puheitani takaisinpäin. Ja vedän puheitani myöskin takaisin siltä pohjalta, että kukaan ei vahingossa nyt väärin ymmärrä, että mä en ensinnäkään paheksu millään tavalla niitä henkilöitä, jotka tekee podcastia, joiden jonkinlaisena osatavoitteena, että se kuuluu niin kuin osana yrittämistä, yrittämiseen, liiketoimintaan, taloudelliseen tavoitteisiin mä en millään tavalla paheksu ketään sellaista, joka tekee niin kuin tavoittelee podcasteillään tai sisällöllään talo, omaa taloudellista menestystä. Mä en mitenkään paheksu sitä, että markkinoidaan itse omaa verkkokurssia tai omaa sisältöä tai tehdään omaa seuraajakunnan, seuraajakuntaa kasvatetaan aktiivisesti, jotta saadaan kaupallisia yhteistöitä. Mulle nämä on kaikki ihailtavaa yrittämistä, kunhan sitä tehdään vain oikealla arvopohjalla ja tietyllä, tietyllä reilulla meiningillä, niin mä en millään tavalla paheksu ketään sellaista. Et kunhan se vaan tulee sieltä omista päämääristä ja tavoitteista ja sieltä tulee suunnitelmat, että mä oon aktiivinen somessa päivittäin ja kerron asioita tietyllä tavalla, esitän asioita itsestäni ja perheestäni ja tekemisestäni tietyllä tavoilla, saadakseni omat tavoitteeni toteuttamaan, niin mä en sitä paheksu millään tavalla. Että mun kommentti enemmän perustuu nyt siihen, että kun mietitään sitä, että miten päästään tällä think a million, buy a million, own million polulla eteenpäin, niin jokainen, jokaisen on tärkeää löytää siihen ne omat menetelmät ja, ja siihen on erilaisia menetelmiä. Ja toiselle se oma rahoitusosuuden kerääminen ja sen kassaverran kasvattaminen niin tulee sitä kautta, että onnistutaan luomaan siellä sosiaalisessa medioissa sellaisia, sellaisia seuraajakuntia ja sellaista sisältöä, että saadaan sitä kaupallisuutta, kaupallista omaa yritystoimintaa, kaupallista toimintaa kasvatettua ja sitä kautta mennään kohti sitä omaa asuntosijoittamisen päämäärää, niin ihan hyvä juttu. Joo ja sen verran ehkä vielä, että kaikkea sisältöä kuitenkin tarvitaan, että olisi sekin aika tylsä maailma, jos kaikki podit ja telkkarisarjat olisi pelkkää asiapitosta. kyllä ihmiseen tarvii vähän nollata välillä ja mäkin just luen sitä kaunokirjallisuutta niin joskus sen takia, kun joskus tulee ähky näistä kaikista tietokirjallisuudesta ja podeista. Ronja Roms sanoi mulle kerran, että kyllä sun podia kuuntelen sitä tätä raha-asiaa, mutta se on vaan semmoinen, että kun siinä pitää keskittyä, että kun sitä ei voi kuunnella, jos vaikka tekee töitä tai tekee ruokaa tai siivoo samalla, että silloin pitää olla jotain kevyttä kuunneltavaa ja ajanvietettä, että sitten kun, sit, kun mä haluan oppia jotain ja keskityn, niin sitten mä kuuntelen sitä sun podcastia. Se on mun ihan niin kuin hyvä kuvannollistava, että on niin kuin kaikkeen tarkoituksiin löytyy kaikkea ja hyvä niin. Tässä tuli pari jo tärkeitä pointtia, että jos Ronia sanoi, että täytyy keskittyä, niin juuri tällä hetkellä näistä menetelmistä niin puhutaan siitä, että miten voi keskittyä, niin sillähän on hän on jo askeleen edelläpäin, että hän ymmärtää sen, että suvin sisältöä kannattaa kuluttaa keskittyneesti. Ja sitten tästä motivaatiovaiheessa puhuttiin siinä, että välillä tulee jaksoja, että ei riitä energiaa, ei, ei riitä intoa. On mennyt ylikuntoon, silloin pitää palautua. Sitten pitää tehdä tanssivideoita ja kuunnella kevyttä sisältöä ja lukea kaunokirjallisuutta, mitä ikinä se itsellä onkin, että saa sen mielen rentoutumaan ja ne aivot palautumaan. Mulla se on meditointia esimerkiksi, mutta se voi olla ihan hyvin musiikin kuuntelua ja liikuntaa ja, ja tanssimista ja hauskanpitoa ja nauramista ja mitä tahansa, mikä vie mielen pois siitä tehokkaasti, joka on aiheuttanut sen, että sitä energiaa tällaiseen keskittymiseen ja asiapohjaiseen tekemiseen ei nyt juuri riitä. Tästä tuleekin heti seuraava, että kun se Ronia sanoo, että ei voi sun sisältöä kuluttaa, kun ruokaa laittaa, vaan pitäisi keskittyä. Ja kyky keskittyä on jollain tavalla edellytys siihen, että tässä ikuisessa opiskelemisessa pystyy, sitä pystyy tekemään tehokkaammin. Niin miten sä ylipäätänsä opiskelet, kun sä tuotat sisältöä, niin mä kuuntelen sitä, niin sä osaat asioita niin paljon, että sun on täytynyt jotenkin opiskella? onko sulla jotain menetelmiä tai jotain systeemiä? Miten sä opiskelet? No ensinnäkin mä oon lukenut kaikki aiheesta olevat kirjat ja luen niitä aina yhä uudestaan ja uudestaan. En välttämättä aina niin k-kirjaa, mutta saattaa olla, että nyt mua kiinnostaa vaikka tästä Millionaire Real Estate Investorista. Haluan kerrata, että mitä siellä sanottiinkaan siellä alussa Thinkamillionissa, että mitä siellä sanottiinkaan Mindsetissa. Ja sitten sitten tosiaan kuuntelen podcasteja ja yleensä aina kun näen jotain suosituksia joistain kirjoista, niin kuuntelen tai luen ne. Tai yleensä kuuntelen aluksi, ja jos musta tuntuu, että se on semmoinen, mihin pitää keskittyä ja oikein niinku miettiä ja muutustella niitä asioita, niin sitten mä tilaan sen e-kirjana tai fyysisenä kirjana. Mä kyllä opin huomattavasti paremmin, jos mä luen fyysistä tai e-kirjaa, kun että mä kuuntelen. Että se kuunteleminen mutta vai jos se kirja on hyvä. Jos se kirja on tylsä, niin en mä sit sitä tilaa. Mutta siis e, kyllä mä aina, kun mä käyn kuntosalilla, on ulkona, siis jopa pesen hampaita, että mä kulutan kuuntelusisältöä kyllä tosi paljon. Aina kun vaan ei pidä keskittyä mihinkään muuhun, ö, tai en vietä aikaa jotenkin ihmisten tai lasten tai perheen kanssa, niin kyllä mulla aina on napit korvassa. Mä oon pari kertaa jo maininnut tämän ikuinen opiskelijatermin, niin siitä on mulle tullut sellainen, mitä sä kuvasit, että tapa. Mun ei tarvitse päivittäin asettaa itselleni hälytystä, että opiskele tänään jotain uutta. Et siitä on tullut tapa. Nyt mä oon sellaisessa vaiheessa, että mä oon opiskelemassa sitä, miten mä voin omaa opiskeluani tehostaa. Ootko sä itse miettinyt onko sulla joku systematiikka, sä vähän sanoit sitä jollain tavalla, että sä oot huomannut, että äänikirjasta fyysiseen kirjaan tai äänikirjasta e-kirjaan, niin sä huomaat siinä, että sulla opiskeleminen, oppimisen tulokset paranee. Onko sulla jotain systematiikkaa, jolla sä etenet? Aloitatko sä jonkun kirjan aina niin, että sä ensin tilaat kuuntelun ja sitten sä päätät, tilaatko sä paperikirjan vai onko sulla jotain systematiikkaa? Joo, asiaa. kyllä mä aloitan aina sen kuuntelun ja sitten jos mä huomaan jossain vaiheessa, että hei, tämä onkin semmoista, että tätä voisi niinku pohdiskella ja pureskella enemmän tai sitä, että mä huomaan, että menee vain asioita ohi yksinkertaisesti, niin sitten mä tilaan sen lukemisversion. Mutta koska mulla on niin paljon enemmän semmoista aikaa, niin kuin just salilla käynti, metrossa istuminen, hampaiden pesu, missä mä voin kuunnella, kuin semmoista, että mä voin istua ja lukea, niin mä sen takia aloitan aina kaikki kuuntelulla. Se on hyvä, kun sä sanoit tästä tavasta, että jopa niinä aikoina, kun motivaatio on alhaalla ja sijoittaminen ei kiinnosta, niin silti niinäkin aikoina mulla on aina napit korvista sitten jotain kaunokirjallisuutta tai jotain muuta. Että se on, siitä on kyllä muodostunut semmoinen tapa, mitä, mikä on ihan hyvä, mutta mä oon oikeastaan aina lukenut tosi paljon, se siis, jo siis ihan niin kuin nuorempanakin jotain lastenkirjoja, teinikirjoja. Aina on jotain kirjaa menossa, joko korvanapeissa tai, tai kirjana, riippumatta siitä, onko se kirja kaunokirjallisuutta, maivoja palauttavaa, rentouttavaa vai onko se asia pohjasti. Joo, ja se lähtee ehkä mun siis luonteesta. Mä oon tosi utelias luonteen Sä, niin kun, mä oon saanut tästä jopa kavereilta palautetta, että mä kyselen liikaa asioita, koska jos joku kaveri tai kuka tahansa, jos on vaikka uusi työpaikka jossain jollain alalla, mitä mä en ollenkaan tunne, niin mua kiinnostaa ihan hirveästi, että miten se ala toimii ja miten hänen työpaikka toimii, ja mä kyselen mun kaverin... Isällä on ö, tämmöinen ruokakauppa, ja sitten mä kyselin hänen äitintä, kun oli käymässä täällä, täällä Singaporessa, niin kyselin hirveästi, että miten se ruokakauppa, että miten se sitten toimii, ja miten jos haluaa itse kauppiaaksi, ja miten nämä toimii. Ja sitten hänkin sanoi, että oho, että enpä sä ole pitkän aikaa tavannut tämmöistä, joka kyselee näin paljon, että ihanaa kun sua kiinnostaa. Että jotkut ihmiset pitää, että onpa mielenkiintoista, että sua kiinnostaa. Jotkut sanoo, että hei, että nyt älä kysele noin paljon. Mua jotenkin itse vaan kiinnostaa kaikki uusi. Ja mulle ideaali tilanne olisi semmoinen, että mä haluaisin itse asiassa, sit kun on joskus semmoinen tilanne, että ei niinku tarvitsisi tehdä mitään töitä, niin olisi kiva, että voisi tehdä tämmöisiä vaikka kahden kuukauden työharjoitteluita kaikissa maailman eri paikoissa. että Voisi mennä vaikka kahdeksi kuukaudeksi johonkin leipomoon, sitten voisi mennä kahdeksi kuukaudeksi vaikka johonkin niin kuin mallistudioon kahdeksi kuukaudeksi. Ihan täysin erilaisia työpaikkoja. Niin mä veikkaan, että, että se kun tekemällä oppiminen, ja, että se olisi mulle ihan täydellistä. Mä en usko, että semmoista on olemassa, että viisikymppisenä pääsee kahden kuukauden harjoitteluihin johonkin mallitoimistoihin ja leipomoihin. Mutta se olisi niin kuin semmoinen haave, mikä olisi tosi kiva tehdä tulevaisuudessa. Mutta mä oon siis tosi utelias kaiken uuden kanssa. Tämän kyvyn, kun säilyttäisi, pystyisi säilyttämään. Lapsillahan on tällainen kyky ja se on vanhemmuuden kokeneille semmoinen rasittava, kun se lapsi kysyy uudestaan ja uudestaan, miksi, miksi, miksi. Ja samasta asiasta niin se kysyy aina sen seuraavan tason kysymyksen, että miksi. Niin sen kyvyn, kun pystyisi säilyttämään aikuiseksi, niin silloin ei oppisi näitä rajoittavia mindsetin uskomuksia, että kaikki velka on pahasta tyylisesti, kun aina kysyisi, että miksi se on pahasta. Ja ei oppis näitä, että mun tavoite on saada ylennys, kun kysyis, oppis kysymään niitä lapsen tavoin, että miksi. Niin sitten huomaisi, että se tavoite onkin, että pääsis nauttimaan vapaudesta purjeveneessä merellä. Valitettavasti se on monien, monien mielestä ärsyttävää, jos kysyy, että miksi. Sen takia varmaan sunkaan Podcastilla ja munkaan podcastilla ei ole miljoona yleisöä, koska meillä on monien mielestä ärsyttäviä asioita, liian vaikeita asioita käsiteltävänä. Meillä on pienet uskolliset yleisöt ja ne kasvaa pikkuhiljaa ja sieltä tulee juuri niitä ja joilla on sitä motivaatiota ja joilla on niitä päämääriä ja jotka haluaa tehdä töitä sen eteen, että heillä olisi aivot ja kroppa ja yöunet kaikki kunnossa, että olisi sitä energiaa ja pystyisi tekemään niitä pieniä eteenpäin vieviä askelia. Eli kaikilla tavoilla ottaa, halu ottaa vastuu siitä oman elämän suunnasta ja kenties sen suunnan muuttaa muuttamisesta tai pitämisestä sellaisena, että koko aika mennään siinä omassa elämässä omin toimin eteenpäin. Semmoisen ehkä voisin lisätä, että niissä tilanteissa sosiaalisissa tilanteissa mä yritän vähän rajoittaa itseäni nykyään, että en kyselisi niin paljon, mutta semmoisissa tilanteissa, esimerkiksi on hallituksen kokous, siellä on joku, just esimerkiksi yhdessä hallituksessa oltiin tehty putkien kuntatutkimus ja tuli tämä firman edustaja sinne sitten meidän hallitukselle kertoon tästä tutkimuksen tuloksista, niin siellä mä en antanut ollenkaan, en rajoittanut itteni ollenkaan, vaan mä kysyin koko ajan, että no miksi, miksi, nämä putket, miksi tämä putkimateriaali on parempaa kuin tämä ja miten niin tätä mukaan ei voi remontoida tämän kanssa samaan aikaan, niin siis koko ajan tämmöistä. Ja sitten siis mä ehkä vähän oli sille edustajalle ehkä vähän raskas se sessio, mutta siinä vaiheessa mua ei, mua ei se haittaa yhtään, että se on, hänen, se on hänen työtänsä tulla sinne vastailemaan kysymyksiin ja tämä on se ehkä se syy, miten mä oon oppinut itsekin näin paljon taloyhtiöistä ja niiden kuntotutkimuksista ja materiaaleista ja kunnon arvioinnista, että aina kun tulee joku tämmöinen tilanne, niin mä aina kyselen ihan hirveästi, että siinä on se riski, että kuulostaa tyhmältä, mutta se ei mua kiinnosta tippaakaan, että minä mieluummin töissä sama juttu, mä mieluummin kuulostan tyhmältä, kun jään ymmärtämättä jotain uutta teknistä asiaa tai jotain, mistä mä voin oppia. Toimitko merkittävän asuntovarallisuuden parissa? Kaipaatko kumppania nostamaan asuntosijoitustoimintasi seuraavalle tasolle? Treko keskittyy ammattimaisten sijoittajien asuntovarallisuuden kehittämis- ja hallintopalveluihin. Treko.fi. t -r -e -c -o .fi. Mä päätin aikoja sitten, että mulle tulee, mulla on paperiton toimisto ja mulla paperiton toimisto on ollut pitkään ja osittain siitä mulle tuli tällainen, että mun kaikki kirjat on e-kirjoja ne kulkee mun mukana. Mulla ei ole paperikirjoja ja sitten tuli nämä äänikirjat ja se oli mielettömän innostava juttu. Nyt mä oon asettanut päästäkseni seuraavalle tasolle. Haluan tätä opiskeluani tehostaa nyt vuodelle 2024. Mä oon asettanut tavoitteisiin, että mä opettelen kirjoittamaan kynällä muistiinpanoja paperiseen muistikirjaan ja opiskelen ja luen kirjoista, jotka on paperisia kirjoja. Eli mä oon vielä opettelemassa miettimässä tällaista omaa seuraavan tason opiskelusystematiikkaa. Mulla ei ole siihen vielä vastauksia, mutta Tämäkin on sellainen mielenkiintoinen asia, että kun on ikuinen opiskelija, niin tätä omaa opiskelutekniikkaa voi ikuisesti kehittää, siinä voi parantua. Että jos mun toimintaan oleellisesti liittyy se, että mä pystyn opiskelemaan, oppimaan, omaksumaan uusia asioita, niin jos mä pystyn tehostamaan omaa opiskelua, 20 prosenttia, niin se on vuosittainen sellainen tuottavuusparannus, josta vaan työpaikoilla haaveillaan, että kumpa päästäisiinkin edes tuosta murto-osaan vuodessa. Minkä takia sä oot palaamassa paperiversioon? Mä oon opiskellut erilaisia tutkimuksia tai erilaisia kirjoja siitä, ja sieltä vähän uudestaan palaa se, että se paperiversio, mä en ole vielä ihan varma, että onko e-kirjan ja paperikirjan lukemisen välillä merkittävää eroa, että kuinka paljon se, että se e-kirja ainakin mulla toimii tehokkaasti sen takia, että ne sivut ei ole, niin kun mun ei tarvitse pitää kiinni niistä sivuista, ettei se kirja menisi koko aika kiinni. Ja e-kirjaan pystyy tekemään samalla tavalla alleviivauksia kuin paperikirjaan. Et mä en ole vielä ihan varma, että kuinka paljon se e-kirja ja paperikirjan välinen tehostumisero Onko sillä merkittävä osuus, mutta sillä, että äänikirjaa tulee kuunneltua osana jonkun toisen tekemisen yhteydessä, niin silloin tekee jollain tavalla tätä multitaskausta. Ja se on nyt todistettu jo varmaan aika monesta paikasta, että yhteen asiaan keskittyminen on tehokkaampaa kuin kahden asian tekeminen tai kolmen asian tekeminen samanaikaisesti. Että sen takia podcastit ensin, sieltä mä katson ja haen, että onko, löytyykö joku sellainen kirja, josta mä voisin saada uutta osaamista, näkökulmaa, ajattelua ja sitten äänikirjana. Ja äänikirjasta sitten on mulle epäselvää, että onko seuraava steppi, että mä luen sen kirjan e-kirjana ja teen paperi muistiinpanoja siitä mun oppimastani tällaiseen fyysiseen paperi muistiinpano kirjaan fyysisellä kynällä manuaalisesti uudelleen kirjoittamaan opetellen, niin niin kuin mä sanoin, mä en ole vielä valmis tämän asian, tämän miettinön suhteen, mä oon vasta kokeilemassa ja katsomassa, että mitkä tavat, mikä tapa, mikä lähestymistapa voisi tuoda vielä tehostumista tähän mun opiskeluun. Mä itse teen sillä että kun mä kuulen heti alussa jo, että joku kirja on superhyvää, että se on semmoinen, mikä kannattaa lukea moneen kertaan, niin sitten mä tilaan sen paperiversiona jotenkin se, että pystyy niinku niitä sivuja ja näkemään että se kokonaisuutta, että okei, että tämä oli kymmenen sivua sitten ja tämä, kappale on näin pitkä, että tavallaan se kokonaisuuden hahmottaminen on, toimii mulle paremmin ki niin kirjaversiona, mutta kun mäkään en ole mikään paperifani ja mäkin yritän sähköistä kaikkea, niin tämä tapahtuu aika harvoin, mutta silloin kun, mä, kun tulee siihen ei joku superhyvä niin kyllä mä sitten tilasin sen fyysisenä kirjana, yleensä e-kirjana, mutta sitten fyysinen kirja on se ultimaate. Esimerkiksi tämä Millionaire Real Estate Investor, mulla on itse asiassa ne kaikkina kolmena. Mulla on audio, sitten mulla on e-kirja, ja e-kirjan luettua, niin mä päätin, että mun tarvii saada tämä fyysinen. Mulla myös. Okei. Okay. Yksi, minkä mä oon huomannut näissä kirjoissa opiskelussa, että niihinkin vaikuttaa tämä motivaatio. Mä yhä enemmän valitsen niitä kirjoja, siltä pohjalta, että mä peilaan niitä sitä omaa motivaatiota vastaan, kun mä oon huomannut, että se keskittymiskyky siihen kirjan opiskeluun paranee, jos sillä on joku tarkoitus sillä kirjalla. Se tarkoitus voi olla sellainen, että se tukee tätä mun päämäärää, tavoitetta, suunnitelmaa, tai sitten se tarkoitus voi olla se, että se tukee tätä rentoutumista ja aivojen palautumista, eli se vie mut mahdollisimman kauas niistä mun asiapohjaisista päämääristä ja tekemisistä, että mulla voi olla sitten kahvin valmistukseen liittyvää kirjallisuutta, joka mua kiinnostaa, eikä riity millään tavalla sijoittamiseen, tai mulla voi olla jotain muita asioita, jotka on tullut mulle kiinnostaviksi, jotka ei millään tavalla, niin sitten, sitten mä voin tilata se, niin kuin semmoisen kirjan. Mutta näitä asiapohjaisia kirjoja, niin mä mietin ne tarkemmin, että onko nämä juuri semmoisia, jotka liittyvät tähän mun motivaatioon, tähän, tuoko nämä lisää, arvoo siihen mun why, miksi kysymyksen vastauksen. Niin sieltä mä saan sitä keskittymiskykyä, miten mä pystyn paremmin sitä kirjaa lukemaan nopeammin ja sisäistämään ja muistamaan niitä asioita, mitä siellä kirjassa kerrotaan. Yksi menetelmä, mikä mua on kiinnostanut nyt, mitä mä oon uudestaan ja uudestaan kuullut, mutta mä en ole systemaattisesti lähestynyt sitä omaa toimintaani, omaa lukunopeutta, mittaamalla ja kehittämällä ja parantamalla. Oletko sä koskaan keskittynyt oman lukunopeutesi parantamiseen? Täytyy kyllä sanoa, että en ole, mutta kun mäkin olen ehkä semmoinen lukija, että kun mä luen noita kirjoja, niin ne on semmoisia kirjoja, mitä mä haluan kunnolla miettiä ja pureskella, koska ne e-kirjat on, ne äänikirjat on siis semmoisia, joista mä en vielä tiedä, että mitä mieltä mä oon niistä, mutta kun mä luen näitä fyysisiä kirjoja, niin voi olla, että mä luen kaksi, kolmekin kertaa jonkun lauseen uudestaan. Että siinä mä en keskity siihen, että mä pääsen niin eteenpäin mahdollisimman nopeasti, vaan mä keskityn miettiä ja ymmärtää. Niiden lukeminen kestääkin sen takia normaalia kauemmin. Mutta joo, en ole, en ole kyllä tätä tehnyt. Lukunopeuden kehittämistekniikka, niin se on sellainen, minkä, minkä mä oon asettanut itselleni tämän vuoden tavoitteeksi. Että sitä mä oon tehnyt lukunopeustestit ja mittaan, että mikä se oli lähtötilanteessa ja mulla on 20 prosentin lukunopeustavoite, tavoitteen lisääminen tämän vuoden aikana. Ja mä oon nyt tekniikoita 10 päivää opiskellut ja mitannut sitä siinä aktiivisessa vaiheessa, niin mulla on se 30-40 prosenttia lukunopeus parantunut tämän 10 päivän aikana. Aha. Tavoite on nimenomaan ehdottomasti sillä tavalla, että, että se mun oppimistulos paranee, ei heikkene paranee sen takia, että mä luen nopeammin. Eli mun pitää miettiä myöskin sitä, että mitä mä keskityn ja miten mä valitsen sen kirjan. Ja että niitä semmoisia tekniikoita, että mä oon nyt 58 ja mua vähän niin kuin harmittaa, että miten mä oon mennyt 58 vuotta ilman, että mä oon oikeasti perehtynyt, että miten mä voisin sitä lukunopeuttani parantaa ilman, että mun sisäistämis- ja oppimiskyky heikkenee, niin nyt mä oon vasta sen löytänyt. Mielenkiintoinen maailma. Saa nähdä, miten menee ja miten se kehittyy. Mä oon ihan alussa nyt tämän asian suhteen. Täytyy tutkia tarkemmin, jossa kerta noin sitä myyt. Tähän motivaatioon ja tähän energiatasojen lopahtamiseen, niin yksi ehkä ainakin mulle sellainen vaikein asia, mitä mä joudun nyt opettelemaan ja harjoittelemaan näissä menetelmissä on se ajatteleminen. Mulle on nyt tullut sitten sellaisia kirjoja vastaan tai ehkä mä oon niistä samoista kirjoista, niin nyt niistä nousee pintaan se sellainen elementti, kun että pitäisi ajatella, pitäisi pysähtyä, pitäisi antaa vaan olla ja ajatella eikä tehdä mitään muuta, koko aika ei pidä mennä pää kolmantena jalkana eteenpäin tehden, vaan olisi tärkeää pysähtyä ajattelemaan ja rauhoittua ja istua niiden käsiensä päällä ja miettiä ja miettiä ja miettiä, onko sulle tullut, sä oot kiireinen, pystytkö sä pysähtymään tai pysähdytkö sä joskus oikein sillä tavalla suunnitelmallisesti, että sä lähdet johonkin reissuun tai sä valitset jonkun päivän tai sä laitat jotain jonkun tunnin tai sä menet johonkin paikkaan niin, että sä niin kuin ajattelet. Siis tiedätkö, mulla on tullut toi ihan sama nyt useimmista lähteistä viimeisen kuukausien aikana. Ensin vähän niin kuin harvemmin ja nyt sitä alkaa tulemaan yhä useammin ja useammin. Niin mä en tiedä, yrittääkö tämä universumi nyt sanoa mulle, että tämä on nyt semmoinen asia, mitä munkin pitää alkaa harrastaa. koska Varmasti siis jo kyseessä on se asia, että, että mä nyt alan huomaamaan tätä enemmän ja enemmän syystä tai toisesta. Että varmaan ne on aina ollut siellä ne vinkit, mutta nyt jostain syystä mä alan itse huomaamaan tätä. Eli kyllä tämä on nyt semmoinen asia, että munkin varmaan pitää alkaa tätä tekemään. Eli ottaa aina, ensinnäkin aina kun on joku sellainen haaste, minkä kanssa painiskelee, niin ottaa pelkästään aikaa kaikki kiinni ja menee vaikka johonkin paikkaan, missä ei ole mitään. Sitten vaan istuu ehkä puoli tuntia, 45 minuuttia ja pohtii pelkästään sitä asiaa ja miettii kaikkia eri näkökulmia. Tai sitten ottaa ihan viikon, viikottaiseksi tavaksi kaksi kertaa viikossa yrittää pistää kalenteriin kaksi tuntia miettimisaikaa. Mulle sopii varmin aamupäivät, niin aamupäiviksi tai aamuiksi. Mutta joo, siis mulle on tapahtunut ihan sama asia, että se tulee nyt joka tuutista, nimenomaan tätä ajattelemista ja sen tärkeyttä. Mä oon ollut sellainen, tai olen sellainen, että mä oon ajatellut sen asian tähän asti sillä tavalla, että mä oon miettinyt, että mistä kaikista turhista tekemisistä mä voin luopua ja ottaa aikaa tällaiseen opiskelutekemiseen, esimerkiksi opiskelutekemiseen, että mulla ei ole ollut televisiokanavat viritettyinä televisioon vuosikausiin. Sitten jos mä oon joskus katsonut jääkiekon MM-kisoja, niin sitten mä oon virittänyt ne kanavat. Ja sitten kun Suomen pelit on loppu, niin sitten mä oon vetänyt taas kanavat pois sieltä. Että mä en voi mennä katsomaan uutisia tai A-studioita tai mitään muitakaan juttuja. Mä oon tällä tavalla poistanut, en tilaa mitään lehtiä, en, tilaa, en lue uutisia ja poistanut Ylen uutisappinkin jo puhelimesta, että on onnellisesti pihalla siitä, mitä tapahtuu. Ja yritän tätä koko aika vähentää, mutta se moni ajatus on tähän asti ollut se, että mä yritän tällä tavalla löytää itselleni enemmän aikaa viihtyä rakastamieni podcastien ja äänikirjojen ja kirjojen parissa. Ja nyt mulla on tullut sitä kautta tämä samanlainen vaihe, että, että pitäisi sitä aivoa, aivon antaa palautua sillä tavalla, että tekiskin sitä treeniä ilman sitä podcastia tai äänikirjaa korvissa tai jotain sellaista tekemistä, että mulle tuli mieleen se, että mun intohimoinen sellainen juttu, mistä mä tykkäsin nuorempana oli, mä tykkäsin matkustaa ja mä en koskaan käynyt turistikohteissa, vaan mä nautin yli kaiken siitä, että mä sain mennä ulkoilmakahvilaan tai ravintolaan istua ja katsella paikallisten ihmisten tekemistä ja menemistä ja ilmeitä ja tunteita ja pukeutumista ja tyyliä ja mitä tahansa siellä maassa ja kaupungissa, missä mä olin matkoilla. Ja sitten siinä samalla mä pohdiskelin, mietin, ajattelin. En tehnyt mitään, ei ollut puhelimia silloin, ei voinut katsella videoita tai kuunnella mitään äänikirjaa. Se oli mulle sellaista tekemistä, josta mä tykkäsin yli kaiken. Nyt mä oon ajatellut, että lisään tätä ajattelemisen aikaa niin, että en tee mitään. Mun mies tykkää tuosta kanssa mennä istuu johonkin kahvilaan tai johonkin ja vaan seurata ihmisiä ja ajatella. Se ei sovi mulle yhtään, aina kun mä oon sen kanssa. Mutta puhutaan niin jostain, tehdään nyt jotain, lähetään. Me ollaan just juotu nämä juomat, lähetään, lähetään. Tämä me ei ole ollenkaan samalla altopituudella tämän asian kanssa, ainakaan vielä. Ja sama mä oon myöskin suht vakuuttunut, että voisi kokeilla, että menisi sinne salille ilman niitä kuulokkeita. Mutta Mä en ole vielä siellä. Mun pitää vähän työstää nyt itseäni, että mä pääsen tälle asteelle. Niin ehkä se sali, joo, no sulla se sali oli siellä kerrostalossa, että siellä ei välttämättä ole sellaista teknomeininkiä ja ihmismassaa. Mä oon aina siellä yksi. Niin, joku sellainen ajattelupaikka, jossa ei olisi niitä häiriötekijöitä, sellaisia häiriötekijöitä, jotka häiritsevät sitä sun ajattelua, eli sellaisia epämiellyttäviä juttuja, vaan että olisi se sitten että pystyy sitä ajattelua tekemään, että mistä ikinä se ajattelupaikka sitten löytyykin, niin rupesin hymyilyttämään täällä ääniaalloilla, kun kerroit tuosta, että sun mies tykkää, niin mulla kanssa, vaimon kanssa mä oon että mä tykkään tosi paljon, että me ollaan yhdessä, että teissä sun juttuja ja mä saan tehdä mun juttuja, että on tosi kiva tehdä meidän omia juttuja yhdessä. <coughs> hän ei välttämättä ole niin aina samaa mieltä, että hän on katsellut etäisyyden päässä musta ja mä teen jotain juttuja täysin fokusoituneena ja keskittyneenä, enkä osata minkäänlaista mielenkiintoa häntä kohtaan, mutta mä taas tykkään siitä, että mä tiedän, että hän on kotona ja hän on paikalla ja me ollaan yhdessä ja tehdään omia juttujamme ilman, että hän häiritsee mun tekemistä. Tällainen vähän niin kuin rumasti sanottuna. Eli tykkään siitä, Mä tykkään siis olla kans paljon yksi ja tehdä omia juttuja, mutta just tässä kahvilatilanteessa, niin mä en tykkää istua siellä. Mä tykkään, jos on missään tekemättä mitään ylipäätään, niin sit tässä on ollaan jotenkin tosi erilaisia. Että hän tykkäisi, että me istuttaisiin siellä molemmat, molemmat ajateltaisiin omia juttuja ja katsottaisiin ihmisiä. Mua ei kiinnosta yhtään, mitä ympärillä olevat ihmiset tekee, enkä halua istua hiljaa. Mulla on tässä ehkä vähän kehitettävää vielä. Huokraustoiminta on tärkeä osa asuntosijoittamista ajan tai taitojen puuttuessa sen voi ulkoistaa OVVn ammattilaiselle, oli kyseessä sitten yksittäinen vuokra-asunto tai suursijoittajan asuntosalkku. Mikäli haluat vain keskittyä nauttimaan sijoitusasuntosi tuotosta, OVV-kokonaispalvelu on sopiva vaihtoehto. Se on kaiken kattava avaimet käteen konsepti, jossa OVV hoitaa kaiken vuokrasuhteen alusta loppuun, myöntäen vuokratakuun koko vuokrasuhteen ajalle. Jos vuokralainen ei maksaisi vuokraansa, Paikallinen OVV:n toimisto maksaa sen. Mikäli haluat apua hyvän vuokralaisen löytämisessä, mutta hoidat vuokrasuhteen hallinnan itse, OVV vuokravälityspalvelu on oikea vaihtoehto. OVV palvelee ja neuvoo koko vuokrasuhteen ajan. ovv.com. Näistä menetelmistä tässä opiskelussa, opiskelun yhteydessä, niin mä en tiedä kuinka monta vuotta mulla meni, että mun oma rajoittava ajattelu muuttui sellaiseksi, että mä näin tämän asian täysin eri tavalla. Ja se liittyy siihen, joka nyt löytyy sitten, kun tätä omaa opiskelutekniikkaa kehittää ja sitä opiskelee, niin siellä mainitaan toistuvasti, että yksi hyvä tapa oppia itse on opiskella sillä tavalla, että voi opettaa muita. Teetkö sä sisältöä sillä tavalla, että yksi sun sisällön tekemisen perusta on se, että kun sä teet, niin sun pitää itse opiskella jotain. Ja sitten kun sä pistät sen eetteriin muiden kuunneltavaksi, arvosteltavaksi, niin se pakottaa sua pikkusen enemmän fokusoitumaan ja pikkusen enemmän keskittymään ja pikkusen enemmän miettimään, että oletkohan sä oppinut nyt asiat riittävän hyvin niin, että sä painat enteriä niin, että se sun ajattelu menee sinne muidenkin kuunneltavaksi. Joo, mutta tämä tuli ehkä silloin sivutuotteena, että mä en tajunnut tätä silloin, kun mä aloin tekemään Instagramia, että hei, mähän hyödyn tästä todella paljon oppimismielessä. Et mä huomasin sen kyllä hyvin nopeasti, että se tulee sieltä. Ja se on ollut yksi syy, miksi mä oon myöskin jatkanut, mutta se ei ollut tavallaan se syy, miksi mä lähdin sit sitä tekee, Mutta nykyään se on, se on, tosi hyvä, kun joku kysyy, että mitä mieltä sä oot tästä, ja sitten mä rupean itsekin miettimään, että mitä se mieltä mä oon tästä, ja sitten mä alan tekemään se ajatustyötä, ja se on tosi hyvä pistää se sitten äänenmuotoon tai videomuotoon, että pystyy kirkastamaan omat ajatukset itsellekin, mitä ei välttämättä muuten tulisi tehtyä. Mun Ostan asuntoja blogi alkoi silloin joskus aikoja sitten juuri tällä periaatteella, että mä totesin, että kun mä alan sitä kirjoittamaan vaikka kukaan ei tiennyt musta yhtään mitään. Mä vaan totesin, että kun mä kirjoitan sen mun opiskeleman asian, niin se enterin painaminen niin, että se menee kenties jollekin muullekin luettavaksi, niin se toi sitä mun opiskelua seuraavalle tasolle. Että mun piti pikkusen aina pohtia etukäteen selvittää opiskella, jotta mä kehtasin laittaa sen blogikirjoituksen tonne eetteriin se tehosti heti mun opiskelua ja toi sellaisen elementin, että mä en enää mennykään toistamaan jonkun toisen ajatuksia, vaan mä lähdin jo silloin tekemään niitä mun omia ajatuksia. Jotta mulla oli omia ajatuksia, niin mun piti jotain löytää perustelua. Jotain mun piti opiskella, jostain mun piti se oma ajatus saada. Ja sitten sitä terävöittää sen verran, että mä kehtasin laittaa sen sinne blogiin sen mun ajattelu. Mulla meni pitkään sen asian sisäistämiseen tai sellaisen uskomuksen poistamiseen, että sun pitäisi olla todella kokenut ja sun pitäisi olla tutkinnon suorittanut ja sun pitäisi olla käytännössä asioita tehnyt, jotta sä voisit opettaa muita. Sitten kun mä sen keksin, että tähän onkin, onkin hyvä teknologia, hyvä menetelmä oman oppimistuloksen parantamiseen on, että pistää niitä ajatuksia tuonne sosiaaliseen mediaan, niin silloin se oma opiskelu tehostuu ja automaattisesti tulee semmoinen, että pääsee, pääsee siinä omassa tekemisessä eteenpäin, kun jakaa niitä oppimia asioita eteenpäin. Juuri näin. Tämä oli se yksi asia, minkä takia, mitä mä sanoin alussa, kun mä sanon, että minkä takia mä tykkään Suvista, on se, että Suvi väittää vastaan mulle. Ja sitten kun se väittää vastaan, niin se perustelee monta kertaa niitä vasta ja silloin mulle tulee sellainen tunne, että onkohan mun ajattelussa jotain virhettä, pitääköhän mun jollain tavalla terävöittää omaa ajatteluaan, kun Suvi on mun kanssa eri mieltä tai haastaa mun näkemystä tai väittää vastaan mun kanssa. Mä joudun koko ajan kyse kyseenalaistamaan mun näkemyksiä, kun sä aina haastat mua kaikessa sijoitusjutuissa. Mulla on vaikeuksia löytää sellaisia, jotka väittää vastaan perustellen. Onko sulla? Mm, se vähän riippuu, että mistä asiasta puhutaan. Mulla ei hirveästi itse asiassa on ihmisiä, kenen kanssa mä ylipäätään voin puhua asuntosijoittamisesta. Kuulostaa ehkä vähän oudolta, mutta mä en hirveän monen kanssa puhu tämmöisiä sijoitusteknisiä juttuja sitten kuitenkaan. Mä oon huomannut, että se yksi haaste tulee siitä, että mä löydän kyllä paljon ihmisiä, jotka on halukkaita, olisi halukkaita keskustelemaan ja kuulemaan mun ajatuksia, Mullakin on se 24 tuntia vuorokaudessa, että mä en pysty. Mä en ole toivottavasti mä unohdan jatkuvasti vastaamaan, Mä pyrin vastaamaan viesteihin ja sosiaalisessa mediassa kommunikoimaan ja kiittelemään, mutta mä oon siinä tosi huono osittain sen takia, että niitä on niin paljon ja mulla ei riitä tunnit vuorokaudessa. On huomattavasti haasteellisempaa löytää sellaisia, jotka ei tulisi sillä asenteella keskustelemaan, että ihan totta, mutta. Sitten tulee se mielipide, joka osoittaa, että mikään ei ollut totta, mitä mä olin esittänyt, vaan he tulee sillä mielipiteellä kertomaan päinvastaisia asioita ilman, että heillä on minkäänlaisia perusteluita. Se on tosi vaikeaa löytää sellaisia ihmisiä, jotka tulisi kertomaan omia näkemyksiään ja antamaan perusteluja. Ja sitten kun mä kysyn, että miksi niin sieltä pitäisi tulla se seuraava perustelu, eikä niin, että sieltä tulee se hiljaisuus. Kun se hiljaisuus tulee, niin mä tiedän, että ahaa, toi ei ollut nyt ollenkaan miettinyt sitä asiaa seuraavalle tasolle asti, että se ei ollut yhtään varautunut siihen. Se vaan uskoo, että se mikä Euroopan keskuspankista viestitään, se on kaikki totta. Eli tulee paljon sellaisia asuntosijoittamiseen, vuokraustoimintaan liittyviä asioita, joita monet kuulee joltain toiselta taholta ja miettimättä omaksuu, että nämä on totta. Ja sitten kun mä kysyn, että miksi, niin ne ei ole ollenkaan kyvykkäitä vastaamaan siihen ja osalle se on aika stressaavaa, kun he huomaa, että ei he osaa vastata, että miksi. Euroopan keskuspankki oli täysin pielessä inflaation tilapäisyyden Kestonäkemyksessään suomalaiset pankkiekonomistit olivat täysin pielessä inflaation kestonäkemyksissään. Kun niiltä kysyi silloin, että miksi, niin todella harva osas vastata, että miksi hän on eri mieltä, miksi hän on sitä mieltä, että Euroopan keskuspankin näkemys inflaation tilapäisyyden kestosta on väärä. Tai on, on todennäköisyys, että se on väärä ja miksi. Niin on todella, todella vaikeaa löytää sellaisia ihmisiä, joilta löytyy pohdittuja, perusteltuja mielipiteitä, näkemyksiä, minkä takia he on eri mieltä kuin lähes kaikki muut. Se on aika haasteellista, mutta asuntosijoittamisessa tämän luonteen paikallisuuden vuoksi, niin ei tarvi olla minkäänlainen huippuälykäs korkean älykkyysosamäärän omaava. Aika pienellä effortilla pystyy siellä suhteellisesti omalla postinumeroalueella, omalla paikallisella asuntomarkkinalla kehittymään sellaiseksi asiantuntijaksi, joka suhteessa siellä kaikkiin muihin toimijoihin nähden osaa vastata siellä paikallisesti paremmin näihin miksi kysymyksiin ja sitä kautta luo siellä paikallisesti mahdollisuuksia menestää. Paremmin kuin ne muut. Kun ne muut uskoo johonkin, joka ei olekaan suurella todennäköisyydellä totta. Mutta eikö sulle tule ikinä sellaista ajatusta, että ne antaa niiden uskoa, että jos haluaa näin uskoa, niin antaa uskoa. Et mä uskon, että kukaan ei voi tietää, mitä tulee tapahtuu. Mä arvailen, että ehkä tulee tapahtua näin. Jos ne haluaa arvailla jotain muuta, niin antaa, antakoon arvailla. Mitä enemmän opiskelee sitä enemmän huomaa, kuinka vähän tietää. Mitä nuorempi on, mitä kokemattomampi on, niin sitä vaikeampi on myöntää. Mitä enemmän tekee töitä politiikassa, sitä vaikeampi on myöntää, että olisi joskus ollut väärässä. Mitä enemmän tekee töitä, jossa ennustaa tulevaisuutta, sitä vaikeampi on piirtää graafia, joka osoittaa, kuinka monta kertaa omat ennusteet on mennyt pieleen. Ihan vaan sen takia, että tulevaisuuden ennustaminen on tosi vaikeaa ja jos sen osaisi, ei olisi kuukausi matalissa kuukausipalkkatöissä tekemässä tulevaisuusennusteita. Sitten olisi tekemässä jotain ihan muuta, josta tienaa paljon paremmin. Mulle tämä opiskelu on sellaista ja niiden kysymysten esittäminen, että miksi, on sellaista koko aikaa, että mulla ei ole olemassa sellaisia moniin asioihin sellaisia aukottomia Lukkoon lyötyjä mielipiteitä, joihinkin on, mutta mä oon sitten ne jotkin asiat miettinyt tarkkaan, että ne on tietyllä tavalla sellaisia asioita, jotka on pureutunut sinne alimmalle tasolle, että näin muutu, ne on totta. Ja sitten siihen päälle rakennetaan erilaisia todennäköisyyksiä, erilaisia skenaarioita, joihin mietitään erilaisia todennäköisyyksiä. Ja ne todennäköisyydet perustellaan itselle. Ja sitten kysytään näitä miksi kysymyksiä. Ja kaikki sellaiset ihmiset, sellaiset sijoittajat, sellaiset samoista asioista kiinnostuneet, jotka vaivautuu näihin miksi kysymyksiin vastaamaan perustellusti, kuten sä mulle teet. Ne on arvokkaita sen takia, että niiden pohjalta mä saan impulsseja, ärsykkeitä siihen, että mä käyn tarkastelemassa asioita, jotka kenties seuraa siihen, että mun todennäköisyydet muuttuu jotta pärjää tässä sijoittamisessa, niin niiden todennäköisyyksien pitää muuttua, koska ei voi tietää, mitä tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Eli jatkuvasti pitää olla avoin sille, että siinä omassa ajattelussa, niissä omissa todennäköisyyksissä, niissä perusteluissa asiat ei olekaan ihan niin kuin on ajatellut ja sitten niitä pitää muuttaa. Tämä on mun lähestymistapa tähän. Sen takia mä en anna sijoitussuosituksia koska mulle ei riitä energiaa ja aika siihen, että kun mun mielipide ja näkemys muuttuu kuukauden päästä ja kahden kuukauden ja kahdeksan kuukauden päästä, ja mä saatan olla päinvastaista mieltä, mitä mä oon kertonut johonkin, ei mulla ole aikaa käydä niitä muuttamassa enkä mä halua tehdä sellaista, että joku, joka löytää mun podcastin, niin kuulee siellä mun neljä vuotta vanhan sijoitussuosituksen, jota sieltä ei ole kuultavissa, vaan siellä toistetaan sitä, että mieti itse, ajattele, ota näistä ajatuksia, pohdi, ole samaa mieltä, ole eri mieltä, lähde tekemään jotain, mutta täällä missään tapauksessa usko, että joku huruukko kertoisi sulle totuudet, absoluuttiset totuudet, joiden pohjalta voit ikuisesti toimia. Niin Tämä on niinku se mun lähestymismalli siihen, minkä takia mä jaksan kysellä niitä miksi kysymyksiä, kun mä haluaisin löytää niitä henkilöitä, jotka vastaavat niihin kysymyksiin perusteluineen. Oliko pitkä vastaus? Mä veikkaan, että medialla ja varsinkin tämmöisillä titteleillä kuin eri pankkien ekonomistit. Niillä on semmoinen arvovalta tässä yhteiskunnassa. Ja me ollaan totuttu siihen, että Kyllä pankin ekonomisti tietää ainakin paljon parempi kuin minä, jolla mulla ei ole mitään koulutusta talouteen tai tähän yhteiskuntaan, niin miksi minä en uskoisi häntä? Eli se on tosi vaikea tavallisen Matti Meikäläisen, jolla ei ole minkäänlaista kokemusta tai näkemystä taloudesta, olla uskomatta semmoista henkilöä, jolla on tittelinsä puolesta ja työpaikkaansa puolesta näkemyksiä ja arvovaltaa. Mutta Ehkä sekin sitten auttaa, kun mä ja sä molemmat aina täällä koilotetaan, että ekonomistitkin tekee vaan työtänsä, että niillä on syy, miksi niiden on pakko ennustaa. Ekonomistien yksi työtehtävä on ennustaa, ja mitä siitäkin seuraisi, jos Nordia yksi kvartaali päättäisi, että me ei muuten ennustetakaan tänä vuonna ollenkaan. Että meiltä ei tulekaan tämmöistä talousennustetta. Heidän sijoittaja-asiakkaat voisivat olla vähän närkästyneitä, että miten... Mun pankista ei tänä vuonna muka tuukaan talousennustetta kuin kaikkien muiden pankkien, kaikilta muilta pankilta tulee. Eli heidän on pakko tehdä jonkin näköinen talousennuste. Ja ne talousennusteet on ihan täysin pelkästään arvailuja. Ne kanssa perustuu todennäköisyyksiin, mutta todennäköisyydetkin on ehkä vähän subjektiivisia siinä, tai ne on todella subjektiivisia. Ja katsoa myöskin sitä, että kuka se työnantaja on, ei hän kukaan yhdenkään pankin ennustaja voi pistää tämmöistä maailmanloppuennustetta markkinoille, jos se veisi heidän oman pankin vaikka todella huonoon taloudelliseen tilanteeseen. Et kyllä siinä aina, ehkä halutaan, ehkä ei, mietitään, että on siellä takana on semmoinen niin erilaiset motivaatiot riippuen siitä, että kuka se työnantaja on. Mutta puhun menemättä tähän nyt sen enempää, niin kaikille ehkä se, että, että nämä sanomalehdet ja muut lehdet aina julkaisee näitä, että nyt loppu koronnostot ja nyt alkaa pitkä lama ja mitä tahansa, niin ne on oikeasti kaikki arvailuja. Sen voi hyvin tästä nyt nähdä, että kun ajateltiin silloin vielä kaksi vuotta sitten, että korot ei voi nousta, niin sitten ne Alko nousee, no, nousee, mutta hyvin hitaasti nousee. No sitten nousi nopeasti. No, mutta ensi vuonna nähdään jo koronalaskut. No ei nähty. Ja nyt sanotaan taas, että syksyyn mennessä asuntomarkkinat, ei kun kesään mennessä asuntomarkkinat on piiristyneitä ja korot laskenut. No, me voidaan taas nähdä sitten kesällä, että onko tämä pitänyt paikkaansa. Mutta että ei tehtäisi omia päätöksiä sen mukaan, että mitä muut ihmiset arvailee. IFin vuokranantajan vakuutuksen saat helposti verkosta. Laske hinta if.fi kautta vuokranantaja. Tässä opiskelun polulla mulle tämä sijoittaminen on sellainen, joka tietyllä tavalla on mulle ollut aina semmoinen mielenkiintoinen ja innostava ja mun motivaation kuuluva. Siellä tulee aina vastaan sellaisia kokeneiden sijoittajien, jotka on usein tällaisia riippumattomia, tietyllä tavalla yksityisiä, privaatisti ei-osakeyhtiö tai pörssilistattuja toimijoita, niin sieltä tulee se, että pitää muistaa ja miettiä sitä, että ihmiset, kaikki kaikissa työpaikoissa on töissä ihmisiä ja tietyllä tavalla niiden ihmisten tämmöiset, mikä se intensiivi nyt sitten on suomeksi. Insentiivi. Insentiivi, niin että se tekemisen insentiivi semmoinen, semmoinen porkkana, niin se osittain perustuu siihen, että missä sä oot palkkatöissä ja mitä se työnantaja on sun toimeenkuvan kirjoittanut. Sitä kautta kun muistaa sen, että ei kannata käydä tappelua siitä hirveän pitkään aikaa itsensä eikä muidenkaan kanssa. Että kun miettii sitä, että mitä valtamedia, kaupallinen media, että mikä se niiden intensiivi on. <coughs> Insentiivi. <coughs> Insentiivi. Mikä se niiden Tavoite on, niin se on mediamyynti. Porkkana sano porkkana. <lankan> niin, että mikä se niiden porkkana on, niin se on mediamyynti. Että jos ne tekee tutkimuksia, että negatiiviset uutiset myy keskimäärin isoimpaan massaan, ne uppo, niin kuin todettiin, että sitten kun sä pistät perhe videoita, niin niistä sitten asuntoasiaa saa kaikista suurimmat suosiot, kun ne ei liity millään tavalla asuntoasian asiapuoleen, niin mediatutkijatkin on varmaan oppinut, että se isoissa massoissa se porkkana on, että saadaan sitä mediamyytiä eniten, kun laitetaan sellaisia erilaisia klikkiotsikkoja ja negatiivisia uutisia ja ylilyöntejä ja kaikenlaista muuta ihmeellistä. Niin joka paikkaan, jos sä edustat jonkinlaista tahoa, jonka porkkana on siitä, että, siinä, että asuntoja rakennettaisiin enemmän, niin sun mielipiteet ja näkemykset alkaa näyttämään sellaiselta, että sä teet kaikenlaista sellaista, joka edistäisi asuntojen rakentamisen volyymin kasvua. Ja jos sä oot transaktiotyyppisistä toiminnoista elantossaava ja palkkassaava, niin sun sisältö ja sun näkemykset edustaa pikkusen enemmän sellaista, että näitä transaktioita pitäisi saada lisää, koska sun ansiotaso, ne on sun porkkanoita, että jos sä puolat siellä koko ajan sellaista, että näiden transaktioiden määrä pitäisi puolittaa, niin aika nopeasti sun transaktion määristä hyötyvä työnantaja toteaa, että nyt ei hommat oikein sujuu, että haetko, haetko toisen työpaikan, että me haluttaisiin lisää näitä transaktioita. Sellainen riippumaton mahdollisuus, vapaus ajatella, muodostaa näkemyksiä ja niin esittää näkemyksiä, niin se on tällaisen taloudellisen vapauden saavuttaneelle aika mieletön olotila, mutta se on myöskin vaikea olotila sen takia, että on mieletön määrä tietoa päivittäin saatavissa hyppysissä, jossa sitä tietoa tuotetaan ei faktapohjaisesti, vaan siltä pohjalta, mitkä ne omat porkkanat on. Oli se aihealue mikä tahansa, niin sieltä on sitten mentaalisesti mielialalle haastavaa löytää niitä näkemyksiä, joissa sä kuljet sitten sellaista vähän niin kuin omaa polkua, koska ne, ne porkkanat toimii monta, monelta osin niin, että sun pitää löytää ne isot massat olemaan jollain tavalla samaa mieltä sen asian kanssa, mihin sun porkkanat on Liitettyne. ja sijoittamisessa yleensä ei voi tehdä sellaista keskimääräistä parempaa tuottoa sillä tavalla, että menee aina sinne, mihin massat menee, vaan pitäisi onnistua löytämään sellaisia polkuja, jossa vähän kuljetaan jopa vasta, vastavirtaan tai sitten kuljetaan siellä reunoilla tai kuljetaan vähän eri tavalla, niin sieltä se ehkä se selitys löytyy, että ne kaikki ihmiset ei välttämättä ole ihan niin pahoja, mitä mullekin monta kertaa tulee mieleen. Että onko noin niin oikeasti kaikki sillä lailla pahoja, että ne haluaa tehdä sellaisia asioita, jotka johtaa vielä yrittäjiä konkurssiin ja millään tavalla ei, ei rohkaise yrittäjiä palkkaamaan ensimmäistä ja toista työntekijää. Ja sitten kun niitä porkkanoita miettii, niin toteaa vaan, että Okei, ehkä ne ihan vilpittömästi uskoo noihin asioihin, tai sitten se on heidän työpaikkansa, ja jos he alkaisivat esittämään näkemyksiä, että työntekijöiden palkkaamista ja irtisanomista pitäisi helpottaa niin, että yrityksessä olisi töissä aina sinne sen yrityksen tavoitteisiin parhaiten sopivat työntekijät ja kaikki tyytyväisiä, niin jos sellaisia alkaa esittämään joissain positioissa, niin sitten löytyy aina toinen siihen tilalle, joka on valmis esittämään niitä. Sen työnantajan porkkanoiden mukaisia näkemyksiä ja mielipiteitä vahvoin, vahvoin sanakäänteen? No en mä ainakaan ajattele, että ne on mitenkään pahoja ihmisiä. He varmasti uskovat siihen omaan juttuunsa tai tekevät työnsä niin hyvin kuin pystyvät ja haluavat. En, en mä ajatellut jotenkin, että ne haluaisi tahallaan. Ö, mediat ehkä niin kuin myöskin ehkä vähän tahattomasti, mutta he varmasti tietävät, että se, että he julkaisevat erilaisia ennusteita viikosta toiseen, että se ei voi pitää paikkaansa, mutta en mä niistäkään usko, että kukaan sitä niin kuin tahalleen haluaa harhaan johdattaa ihmisiä. Tässä ehkä ongelma nyt on se, että suurin osa ihmisistä, voisin kuvitella, niin ei yksinkertaisesti omaa niitä tietotaitoja, mitä tarvittaisiin siihen, että voisi itse ajatella, että mitä tässä taloudessa tulee nyt seuraavaksi tapahtuu. Ne ihmiset, jotka tämmöisiä tietotaitoja omaa, on loppupeleissä aika harvassa. Joten mitä tämmöisen ihmisen pitäisi sitten tehdä, ihan tavallisen suomalaisen kansalaisenkin, kun joka tuutis tulee, että nyt Suomi menee lamaan ja korot laskee ja vaikka mitä, niin mitä tämmöisen ihmisen sitten pitäisi tehdä olla, okei, okay, uskomatta mitään, mitä lehdissä sanotaan, mitä ekonomistit sanoo, mutta sitten kun ei tavallaan ole sitä omaa työkalupakkia, että miten voisi lähteä ajattelemaan, että mitä ehkä voisi tulla tapahtuun näistä lähtökohdista, mitä nyt tiedetään, niin mitä tämmöisen ihmisen sitten pitäisi tehdä, Siinähän sitten ei ole hirveästi vaihtoehtoja. Et, et ainakaan niin yritä olla uskomatta, mitä luet lehdistä, mutta mitä muuta siinä sitten oikein voi tehdä? Olla, yrittää olla tekemättä taloudellisia päätöksiä sen mukaan, mitä lehdissä lukee, ja ajatellaan, että mitä jos tapahtuisi täysin päinvastainen, että tekisinkö silloin eri päätöksen. Mutta ei siinä hirveästi totta kai voi alkaa opettelemaan näitä asioita, mutta sitten sekin, että miten alkaa opettelemaan, mistä hakee sitä tietoa, koska on olemassa paljon tietoa, jotka tukee vääriä asioita, jotka tukee oikeita asioita, ja jos sä et vain ikinä ole ajatellut näitä asioita, niin mitä sun pitäisi tehdä? Mitä sun pitäisi tehdä? Se oli aika hyvä lopputiivistelmä tälle meidän keskustelulle, jossa oli kolme asiaa, kolme yläotsikkoa, mindsetti, mieliala, näistä rajoittavista uskomuksista luopuminen ja tällainen positiiviseen omaan tekemiseen uskominen. Siellä oli tämä think a million, buy a million, own a million, earn a million, jota sä Ostan asuntoja podcast aikaisempien vierailujen aikana olet kuvannut. Toinen asia oli tämä motivaatio. Eli sen miksi kysymyksen esittäminen niin pitkälle, että sieltä löytyy ne omassa elämässä itselleen tärkeät, juuri sun elämän, ei mun tai suvin, vaan kuuntelijan oman elämän tärkeät päämäärät ja tarkoitukset. Ja siitä omasta kehosta ja mielestä ja yöunnista huolehtiminen, että tulee sitä energiaa ja sitten niitä pieniä päivittäisiä askelia. Ja kolmas asia oli nämä menetelmät, ja tässä menetelmien osalla me keskusteltiin keskittymiskyvystä, opiskelun tärkeydestä ja opiskelumenetelmistä. Nostin oman uuden kiinnostukseni lukunopeuden kehittämisen. Puhuttiin kenties ajattelun ottamisajan tärkeydestä ja tämän sisällön tuottamisen yhtenä oman oppimisen opiskelun keinona. Eli pitää opiskella sillä tavalla, keskittyneesti, että pystyy muita opettamaan. Kerrataanko tähän loppuun ne kaikki sun kanavat, mistä, mitä sä tuotat ja mistä, mistä sua voi seurata? Ei, kun ensin kysyt multa, että mitä kirjaa mä suosittelisin. Ai jaa, selvä. Nonni. Mitäs kirjaa sä nyt sitten tällä hetkellä? opiskelet ja mitä sä suosittelisit? No tämä kysymys tuli kyllä ihan yllätyksenä, mutta just satuin eilen käymään Goodreadsissa katsomassa, että mitä siellä on tullut luettu. Ja yksi semmoinen kirja, minkä mä oon lukenut viime aikoina, mikä sieltä nousi, mitä mä haluaisin suositella, on toi Arnold Schwarzeneggerin uusin kirja. Mä kirjoitin sen ylöskin vielä johonkin. Ajattele isosti seitsemän oppia menestymiseen. Ja mieti, meidän tiedettyä, että me, tai mä en tiedä, että me tullaan puhumaan näistä asioista tämän podin aikana, että tämä sopii tosi hyvin tämän podin päätteeksi kirjasuositukseksi. Mua voi seurata Instagramissa asuntoasiaa. YouTubessa on myöskin tili, johon mä työnnän sit kaikki noin podit ja, ja Instagram-videot. Sieltä on ehkä helpompi etsiä niitä, kun Instagramissa on vähän se ongelma, että kun siellä on niin paljon mulla sitä sisältöä, niin paljon niitä videoita, ja vaikka siellä on ne kohokohdat, niin sieltä on tosi vaikea löytää. Esimerkiksi hakusanoilla ei voi etsiä mitään, niin YouTubesta löytää sen. Sitten asuntoasia.fi, siellä löytyy webinaarit ja valmennuksesta myös lisätietoa. Ja jos haluat, niin voit liittyä myöskin newsletteriin sieltä asuntoasia.fi, niin sieltä tulee aina silloin tällöin mailia esimerkiksi, että mistä asioista olen puhunut ja linkit videoihin. Löytyykö kaikki sun sisältö YouTubesta? Ei ihan kaikkea, mutta kyllä niin kuin varmaan nykyään pistän suurimman osan sinne. Ja sitten on tämä TikTok, mistä mä nyt en ole sata varma, haluanko sitä jatkaa, joten ehkä ei puhuta siis. Mä oon tämän, tätä TikTokia muutaman kerran nyt viimeisen puolentoista vuoden aikana käyttänyt ja mulla on ollut välillä semmoisia spurtteja ja sitten mulla on tullut tällaisia vaiheita, että mulla on ollut muuta tärkeämpää tekemistä. Mulla on jäänyt ne TikTokit sitten taas tauolle ja sitten mä oon taas ajatellut, että nyt mulla on aikaa, mä käyn taas puhumassa jonkun ajatuksen sinne ja nyt sitten taas tämän oman opiskelun tehostamisen kautta, niin mä oon lähtenyt pyrkimään tavoittelemaan sellaista, että kun mä päivittäin opiskelen, niin mä tekisin niitä muistiinpanoja siitä oppimasta, niin sillä tavalla, että mä kävisin yhden ajatuksen päivässä puhumassa sinne TikTok-videolle, mikä tätä mun omaa opiskelua, oppimista taas tehostaisi. Ja mä oon taas muutaman päivän sitä tämän vuoden alussa tehnyt. Toivottavasti mulla tämä oppimisen energia riittää. Se on ainakin teknisesti ollut helppoa lyödä siihen video päälle ja alkaa puhumaan ja sitten painaa sitä jaan nappia. Niin mä oon tehnyt nyt sitten sellaista taas sinne TikTokkiin, että oman oppimisen tehostamiseksi jaan Jaan sitten näitä ajatuksia sinne. Ja käytän tätä muistikirjaa niin, että mulla on siinä muistikirjassa kynä ja paperi vasemmalla puolella muistikirjaa on se, mitä mä opiskelen. Ja sitten oikealla puolella muistikirjaa on se, että mitä mä siitä opiskelemasta, niin sitten siellä TikTokissa kerron. Ne, jotka seuraa ja kuuntelee, niin voi ottaa ajatuksia tai olla ottamatta hyötyä tai kokea niitä haitaksi. Jos ne tuntee haitalliseksi, niin kannattaa lopettaa seuraaminen. Mutta jos niistä saa jotain hyötyä, niin hieno juttu. Kerron toki linkkejä ja alennuskoodeja Markon esikoiskirjaan ja mun ja Markon yhteiseen kirjaan ja välillä johonkin muuallekin. Ja, ja sitä kautta jaan sitä, että sieltä löytyy lisää paikkaa opiskella, jos mun ajatukset kiinnostaa. Näin se jotenkin mä oon ajatellut, että tällä tavalla voisi tänä vuonna mun oma opiskelu tehostua. Se on kyllä ihaltavaa, että sä jaksat aina miettiä, tota, että miten sitä omaa opiskelua voisi tehostaa joka vuosi toisensa jälkeen toistuvasti hyvällä motivaatiotasolla. Jos mä saan omaa lukunopeutta todella parannettua 20 prosenttia vuoden aikana niin, että mun sisäistämiskyky ei yhtään heikkene, niin se on mulle sitten valtava tuottavuuden lisäys, buumi voin joko käyttää sen niin, että mä voin tehdä jotain muita tai sitten mä pystyn lukemaan, opiskelemaan 20 prosenttia enemmän, että en osannut kuvitella, että voisin 58-vuotiaana tällaisen tehostamistavoitteen itselleni asettaa, mutta on innostunut siitä nyt ainakin hetken verran, katsotaan riittääkö se into sillä tavalla, että siitä tulee mulle sellainen seuraavan kolmen kuukauden aikana sellainen tapa, että se tulee osaksi mun päivittäistä hampaiden harjaus tyyppistä rutiinia. Onko niin, että sadan jakson päästä mulla pitäisi olla miljoonan tulot, että tänne pääsee vieraaksi uudestaan? Ei ole kalenteriaikaa. Aikajännettä ei ole asetettu. Mä oon kanssa sitä miettinyt ja se on sellainen juttu, jossa mä oon antanut itselleni armoa tosi paljon, että kun mä oon joskus laittanut jotain visiota, että minun pitää olla mukana tarjoamassa tuhatta vuokrakotia vuonna 2025, tai mä oon johonkin omien nettisivujeni etusivulle kirjoittanut, että pyrin tavoittelen vuodessa ostamani lisääväni sitä kahdella miljoonalla eurolla sitä omaa asuntosalkkuni kokoa, Nämä ovat sellaisia molempia, molemmat sellaisia juttuja, joilla mä oon niin aikajänteen osalta antanut itselleni täyden arvon sen takia, että niihin vaikuttaa niin moni asia, jotka on täysin pois mun omasta kontrollista. Jos esimerkiksi pankit päättää Suomessa, että he vaikeuttaa mun ja meidän lainojen saamista tai heikentää ehtoja niin paljon, lyhentää laina-aikoja, asettaa erilaisia uut, uusia vaatimuksia, ne on niin millään tavalla mun käsissä. Mä en voi niin millään tavalla niihin vaikuttaa, että siitä tulee automaattisesti mulle aikataulullinen hidaste, että mä pääsisin kohti sitä mun visiotani etenemään, niin mä en stressaa näistä vuosiluvuista ollenkaan, enkä kalenterivuosista ollenkaan. Mulla on semmoinen toivomus ja ajatus, että on aika korkea todennäköisyys sen suhteen, että mä oon ehkä jonain päivänä sun podcastin vieraana tai sä oot taas uudestaan mun podcastin vieraana. Ja se ehto ei ole se, että nyt sun tuloissa olisi todistettavasti osoitettavissa, että miljoona vuodessa, vaan, vaan enemmänkin, että mä huomaan, että sä oot edelleenkin edennyt siinä omalla polulla eteenpäin ja meillä olisi tällaista Mielenkiintoista keskustelua, jossa me ei nyt sitten loppujen lopuksi 98 prosenttisesti väitetä toisiamme vastaan, vaan me jotenkin, jotenkin nähdään asioita samalla tavalla, viedään niitä eteenpäin, mutta siitä huolimatta kuuntelijatkin nyt tietää, että ei me olla samaa, samaa mieltä kaikista asioista, että minä koen saavani sulta mitä sä nyt oot sitten 20 vuotta mua nuorempi, yli 20 vuotta mua nuorempi, niin mä koen saavani sulta sellaisia näkemyksiä, mielipiteitä, perusteluja, että, että tykkään sun kanssa jutella, niin toivottavasti meillä terveyttä riittää ja mulla terveyttä riittää, että seuraavakin haastattelu jossain tulevaisuudessa tehdään. Ja se on ehkä sattumaa enemmänkin, että se on mennyt just tuolla, että ekalla kerralla kun puhuttiin, oli se, minkä miljoon, sitten sata jaksoa eteenpäin, niin oli tapahtunut tämä by a million, sitten reilu sata jaksoa, että on tapahtunut tämä own a Et Se on ehkä vaan ollut enemmänkin sattumaa, että en mä usko, että se on oikeasti näihin vierailuihin sinänsä liittynyt, mutta olisi aika hauska saattaa tämä päätöksiä, että reilu sata päässä olisi tämä earn a million. mutta se nyt on ehkä vähän isompi kuin nämä muut stepit ollut tähän mennessä se sadan päässä varmaan sitä pohdintaa ollaan molemmat tehty eteenpäin sen osalta, että miten se määritellään, että tienaatko nyt, oletko, miten olet lähestynyt vuodessa miljoonan tienaamista, niin onko se bruttotuloja vai onko se nettotuloja vai onko se varallisuuden kasvua, miten sitä määritellään. Tuo kirja on siis määritellyt sen, se on siis brutto tuon kirjan mukaan. Joo mun mielestä ne vois ehkä tehdä viidennen stepin, joka olisi netto. Joo, oli. Sitä itsekin, itsekin pohdin, pohdin, että olenko samaa mieltä sen suhteen, että mun tilillä täytyy näkyä sellainen summa vai mitä se tarkoittaa esimerkiksi se, että kun niitä lainoja, että jos ei josta yhtään asuntoa, uutta asuntoa vuodessa, mutta lyhentää lainoja ohjelmien mukaisesti, niin oma nettovarallisuus kasvaa, hurjasti, mutta sen verran vaan tulee lisää niitä euroja sinne tilille, kun mitä ne lainapääomat pienenee ja sen takia on vähän pienemmät korkomenot ja ehkä vähän vuokrankorotuksia tulee tehtyä, niin sitä joutuu vähän niin kuin pohtimaan, että mitkä asiat on niitä, jotka sitten lopullisesti vaikuttaa, että onko se, onko se sitä, pitääkö niitä mitata ja laskea vuokratuloissa vai vähennetäänkö niistä hoitovastikkeita. Ja... Et sitähän se just on tämä lumipallojuttu. Olet varmaan joskus kuullut asuntosijoittamisen lumipalloefektistä. kun se lumipallon on saanut käyntiin, niin sit tulee vaihe, jolloin ei tarvitse tehdä yhtään mitään ja silti se omaisuus kasvaa, vaikka jostaisikaan asuntoja. Joo, omaisuus kasvaa ja sitten se pohdinta, että Onko se, mitä se tarkoittaa, että tienaa miljoonan, niin onko se sitä varallisuuden kasvua vai pitääkö se olla? Jokainen miettii sitä omalta kannaltaan ja ehkä se on semmoinen juttu, mistä voidaan toivottavasti seuraavassa jaksossa vähän sitten jutella. Että Ei paineita. Niin miltä se näyttää ja miltä se tuntuu ja miten sä oot sitä hahmottanut. Et se on paljon tärkeämpi, että se on se suunta mietittynä ja sitten sitä, su sitä suuntaa kohti etenee, niin ennemmin tai myöhemmin systemaattisesti tekemällä, niin pitäisi päästä parempiin tuloksiin. Niinpä. Kiitos paljon Suvi, kun tulit jälleen kerran mukaan ja erinomaista alkanutta vuotta 2024. Kiitos Harri, oli taas tosi kiva olla täällä ja tuli paljon semmoista asiaa, mitä en ajatellut, että tänään puhuttaisiin, joten mielenkiintoista siinäkin mielessä. Hyvä. Moro. Moi moi. OVV tarjoaa valtakunnallisia palveluitaan sekä yksittäisen vuokra omistajan että suursijoittajan tarpeisiin. OVV.com Kiitos kaikille seurasta. Viikon päästä jatketaan.